Tää on mun tämmönen niin sanottu toivekuva itsestäni. Mun pitäisi tehdä tämmönen klassikko internetin maailmassa. Haluatko ottaa ton? Jossa mun täytyy tehdä banana scale. Elikkä verrata jotain asiaa banaaniin. Nyt tulee tähän seisoon viereen. Riki, mä en tiennyt, että sä oot noin tumma. Joo, tää yllättää. Kato auringon vaaleantamat hiukset. Niin. Banaanin historiahan kulkee todella kauas. Se on tämmönen noin vuonna 85. Joo, kyllä. Lähituotettua niitä. Omavaraistaloa. Niin sanottua junan tuomaa. Joo, kyllä. Somessa kaikki on aina vähän niin paremman näköistä. Just se, joo. Juuri näin. Joo, tääkin on näkynyt somessa aika usein. Monet kertaa. Otetaanko tässä vaiheessa yleisön mielipide? Elikkä ne ketkä valitsevat banaanin huutaa nyt. Aivan, ja ketkä valitsevat? Yleisö on päällä. Todella innoissani. Koskettelin samalla vähän Samuelia.